Tervetuloa takaisin tänne Gabriellan keittiöön. Ja hyvän aterianhan kruunaa tietysti herkullinen jälkiruoka. Mitä meillä oli tänään ohjelmassa? No aika klassikko jälkkäri, eli suklaamusse, vaniljajäätelöä ja sille kaveriksi vähän kaurakeksiä, tuoreita marjoja ja siitä syntyy aivan mahtava jälkkäri. Hyvä. Suklaamussehan meillä myydään aika paljon vuosittain, eikö vaan? No joo, itse asiassa nyt kun kysyit, niin meidän laivasta myydään 9500 kiloa, joka on aika valtava määrä suklaamussa meidän buffeissa ja muissa ravintoloissa, niin sen takia ihan kiva laittaa nyt teillekin pienet vinkit suklaamussesta. Joo, lähdetään katsomaan miten se valmistuu. No niin, päästään jälkkärin kimppuun, eli käydään vähän raaka-aineita vielä tähän läpi. Eli mulla on täällä suklaata, tää on 60% tummaa suklaata ja sitten tomusokeria ja sitten mulla on vähän appelsiininkuorta, sitruunaa, voidaan tarvittaessa käyttää ja tietysti vaniljatanko. Ja oikeastaan tää on todella simppeli tehdä. Eli mulla tässä on 200 grammaa suklaata ja kannussa 400 grammaa eli 4 desiä kermaa. Ja halkaistaan vaniljatanko. Kotona toki voi käyttää jauhettua vaniljaa, jos semmoista maustekaapista löytyy, tai vaniljasokeriakin. Ja halkaistaan tää vaniljatanko ja rapsutellaan nämä vaniljan siemenet täältä kattilaan. Ja tää on tosiaan aika lailla ja melkein tahtoisin sanoa, että valmis, koska tää on niin simppeli tehdä. Nyt tää tumma suklaa on aika bitterimäistä jo, eli halutessaan voit lisätä sokeria. Ja mulla on vähän tässä tomusokeria, sä voit laittaa sen tänne kattilaan ja kerma päälle. Noin. Ja nyt oikeastaan mitä seuraavaksi tapahtuu, kiehautetaan kerma, vanilja antaa hyvän maun tuohon kermaan, sokeri sulaa sinne ja sitten kiehuvan kuuma kerma kaadetaan tämän suklaan päälle, mutta laitetaan hetkeksi kerma hellalle. Ja tässä vaiheessa voidaan siirtää suklaa, laitetaan tämän vähän laakeampaan kattilaan ja sitten sulaa on vähän helpompi sekoittaa. Lisäkkeenä voidaan käyttää, mulla on tässä tuoreita marjoja, vähän marenkia, kaurakeksiä, tämmöisiä juttuja, mitä kotona on helppo pitää siellä keksikaapissa esimerkiksi ja niillä sitten saadaan nätisti koristeltua tämä jälkiruoka-annos. Ja tosiaan tänne kerman joukkoon halutessaan voi lisätä vaikka minttua, antaa vähän lisää makua, appelsiininkuorta ja oikeastaan niin kuin mielikuvitus on vaan rajana, millä haluat sitten maustaa sitä omaa suklaamusseesi. Mut nyt kerma melkein kiehuu ja se riittää. Kevyesti kiehahti, otetaan se levyltä pois. Ja tässä vaiheessa mä noukin tämän kokonaisen vaniljatangon pois ennen kuin mä kaadan tonne suklaan päälle. Ja kuuma kerma vaan sinne. Ja nyt oikeastaan kun se suklaa oli tuommoista palaa, kannattaa hetken aikaa vaan tän seistä tässä ihan minuutti, jotta se suklaa lähtee sulamaan siellä tasaisemmin eikä siihen sitten jää niinku paakkuja mitenkään. Ja pikkuhiljaa keskeltä sekoittaen saadaan sekoitettua ja siihen ei montaa minuuttia hurahda aikaa ja saadaan tosi tasainen, nätti kiiltävä suklaamusse aikaiseksi. Ja oikeastaan se on niinku tässä ja nyt se on kaikki suklaat on sulanut tasaisesti ja nyt oikeastaan annetaan se vaan jäähtyä. Hetken aikaa kannattaa antaa se olla tässä huoneen lämmössä ja sitten voidaan laittaa jääkaappiin, jotta siitä sitten ajastaan parin tunnin päästä tulee tällaista. Ja nyt meillä olisi 2 vaihtoehtoa. Joko me voidaan tarjolla tämä suklaamusse niin kuin tästä ja nytten, annostella se lautaseen tai halutessaan tätä voi nyt vähän sähkövatkaimella vatkata, saadaan pikkusen ehkä lisää kuohkeutta, mutta oikeastaan se on ihan sitten niin kuin omassa harkinnassa ja tekijästä kiinni.
Mutta mä ajattelin nyt kuitenkin tarjota tän niin, että mä käytän suoraan tätä jäähtynyttä versioa. Ja mulla on täällä lämmin lusikka. Pyyhkäsen lusikan kuivaksi ja vedetään kaunis suklaakuula tonne lautasen pohjalle ja kostuttaa vähän lusikkaa ja pieni painallus jätskipallolle. Noin, se voi jäädä hetkeksi aikaa siihen odottaa. Pilkotaan vähän tästä mansikkaa. Ja laitetaan reilusti mansikkaa sinne joukkoon. Muutamat mustikat. Noin. Ja taitetaan tästä vähän, murskataan keksiä, saadaan vähän syötävyyttä siihen. Nyt meillä on vaniljajäätelö vielä tulossa tähän ja meillä on todella pehmyt kreemimäinen musse tuo alla, niin tarvii vähän crunchia. Ja jäätelöhän tietysti kannattaa ehkä helpoimmalla pääsee käydä hakemaan kaupasta hyvä jätski ja siitä nätti jäätelöpallo siihen suklaan päälle. Ja kaikessa yksinkertaisuudessa meillä on mahtava jälkkäri. Vähän minttua joukkoon. Ja siihen on ateria hyvä lopettaa. Ei muuta kuin olkaa hyvä ja kokeilemaan kotona. Kiitos, että olitte mukana seuraamassa ja nähdään hyvän ruoan merkeissä punaisilla laivoilla.